Tero lähes 88 ja Anttikin toistaiseksi nyt ainakin toi 85. Se on se asia, mikä tästä kilpailusta pitää ensimmäisenä laittaa merkille. Niin, vieläkö pystyy uhkaamaan Pitkämäkeä kärkipaikalla? Antti Ruuskanen, viimeinen heitto Ruuskasella tähän paikkaan. Pystyykö kampeamaan? Sieltä lähtee heitto, vihainen heitto matala ja pitkälle löytää pitkälle ja pakottaa Tero Pitkämäen viivalle. Se oli hieno heitto, 88 menee rikki. Se menee upealla tavalla. Ruuskanen kuudennella. Menee se varmaan. Oi! Onko Pielaveden ennätys? On! Siinä tuuletusta. Kyllä! Mahtava! Onhan se. Ruuskanen sytyttää liekkeihin tämän kisan. 88-98. Ja siinä lähtee terveiset varmasti jo meiltä myös täältä kaikilta Juha Laukkaselle, joka nyt sitten menettää viimeinkin sen Pielaveden ennätyksen. Siinä meni.